ennen kuin nyrkkeyty. Se on sitä vasen käsi on niin. Hyvä. Sulla on tämä vasen käsi hyvä. Joo. No. Tätä sä oot harjoitellut syvästi. Hän on mestari. Tämä vasen suorakin on hyvä. Joo. Ässä, mitä sä nyrkkeilijä no tässä? No ei sinä... ole. No on siinä. Eläni on vaatimaton. Kyllä sä oot käynyt kehässä. Nuorena miehenä, mutta sitä on aikaa 50 vuotta ainakin. Sä oot sen verran ikääntynyt, että elää, tuu mun kameraan. No niin.